Terve. Nyt tulee seuraava pari kolme videoa. Näitä ajokonevideoita. Mä oon nyt tästä kesälomaa ja toi työkaveri kesäloma-aikan tätä tuurailee se. Nyt tulee sitten näitä. Siihen kilpailuun sitä ei tule vieläkään. Se tulee seuraavaan videoon. Ja ihan sen takia, että mä saan varmistettua. Se yksi palkinto, mitä siitä tulee, se on se, mitä mä sit meinasin. Tuokkuus päältä. Joo, tosiaan normaali avohakku. Avohakkuu kuvioita. Siin sen ihmeempää ei oo. Tosa nyt kun mä muistan, naureskeli tosa muutama kaveri jakanut. Nyt kun tuo Kalajoella on aika isot tulipalot. Ja siellä on turveyrittäjät lähtenyt sit omalla kalustolla jeesaamaan sammutustöistä. Ja apu kelpaa kyllä silloin kun tämmöisestä asiasta on kyse, mutta sitten kun elinkeino viedään, niin silloin ei ollut kenelläkään hallituspuolueella haluu mihinkään järkevää ratkaisua, mutta nyt kyllä apu kelpaa. Ekaks tarvitsee oikeastaan kaikki romuks vaan ja romut helvettiin, mut ja ei oo. No siinä uutisessa oli, et ei oo elokapinan jäseniä näkyny sammutustöissä, mut eipä niin nyt. Nehän palais nyt sieltä hengissä. Se on paljon parempi, että ne pysyy vaan siellä Mannerheimitiellä. Seisoskelee sitten itse. Ne nyt ei auttaisi siinä kyllä, tulisi vaan itses pelastettavia. Ehkä ihan parempi näin päin. Joo, aika pehmeä oli tuo siirtymäura ton varastolla. Olisikohan mä siihen ajanut, kun mä tähän tulin, niin 6-7 kuormaa risui heti kättelys, että nyt on kestänyt ihan ilman minkäännäköisiä ongelmia. On nyt 300, vähäpä 300 mottia ehtinyt nyt ajelemaan. Tästä on nyt se 400-500 metriä varastolla matkaa ja 3 metristä tulee jonkin verran. Sitten täällä on vielä sorvitukkii tulee lyhkästi 2.7, niin sitä tulee aika paljon. On sillain nyt sitä ajanut, että pitkään sorvii pohjalle ja mä oon nyt sit kahta nippua sitä lyhkästä ajanut. Se on kyllä niin saakeli ärsyttävää. Koska sitä on niin pirusti tehty täällä. Vähän semmoista soheaa raamista. Kun paikotellen sitä tulee paljon jostain kohtia ja sit tulee jotain yksittäisiä sieltä sun täältä. Ja ei sen, se on vähän semmonen ja tämmönen. Mut ihan hyvä työ, mä oon ajellut. Nyt tuli vettä, piti eilen jo tehdä video, mutta tuli niin jumalattomasti vettä, että olisi toi pyyhkiä huutanut tossa koko ajan, niin ensin teille piti nyt tehdä sitä. Et nyt on ihan nätti päivä kyllä. Tähän hommaan ainakin. Ja nyt ei oo
ainakin nyt muutamaksi päiväksi helppasi toi vesisade, ettei ne koko ajan tarvii kytä tota, rupeeko jossain kivekolossa kytemään. Siinäkin mielessä ihan hyvää aikaa tuli toi vesisade. Vähän alkaa päästä sisältä tähän nosturiin, kun tätä on jo tässä tämän viikon ajellu ja viime, ajoinko mä viime viikon ajoin. Niin. Toi on siitä ehkä vähän kun noit IPC virtoja saa, tai no saa niitä säädettyä huoltoavaimella. Tarvitsis oikeastaan soittaakin ton huoltoon. Jos niitä vähän sais rukattua. Okei, nääkään nyt enää ilmeisesti kauhean kauan nää koneet tuu olemaan, kun nää menee vaihtoon. Jos nyt oikein ymmärsin, niin uudet koneet on kyllä tilattu, ettei ole koska ne sieltä sit saapuu, että tuleeko tämän vuoden vai ensi vuoden alus vai koska tulee. Oliko nyt sillä lailla, että 12 kyppiä ja 1,15 kyppiä. Kyllä tulee jumalaton määrä käpyä on tänä vuonna näyttänyt olevan, kun puun kun on kaatanut, niin aika isoja käpykasoja näyttää maassa olevan. En tiedä millaista touhuu se käpyjen keräily mahtaa olla, ketä niin tota keräilee. Mä en tiedä pystyykö niin keräilee tai keräilläänkö niitä millain. En tiedä, en oo ikään nähnyt. Ei oo ikään käynyt kohdalla muistaakseni, että olis ketään ainakaan työmaa tullut keräilemaan. Kai siihenkin pian tulee joku lakimuutos, ettei saa niin tehdä. Hiilinielut nyt mene perssille. Kaikki tarvii jäädä mettään. Kun siitä on helvetin minkäännäköistä hyötyä. Mitä tää Suomessa tehdään? Tietysti, niin kuin nää joku sanoi, että tarvii on edelläkävijä. Kyllä Suomi on niin edelläkävijä joka tapauksessa tässä metsäsektorilla, ettei se nyt tämä enempää edelläkävijä voi olla. Kyllä täällä kaikki niin hienosti hoidetaan, kun vaan vähänkään voi hoitaa. Täällä ajatellaan tulevaisuut kuitenkin näissä mettissä ja sanktiot, jos ei niitä mettiä avohakkuun jälkeen esimerkiksi hoida, niin tietysti niitäkin pystyy kiertelee, jos on avohakkuu, niin sanotaan isännälle, että ei, tehdään tämä ylispuu poisto, niin ei tarvii istuttaa uudelleen ja sit säästetään raivauskuluissa, niin ai saatana, on meinaa sit aivan mahtavia työmaita. Voin sanoa, että kyllä oikein kyllä järki lepää oikein, kun niitä ihanuuksia joutuu tekemään muutaman kymmenen tai satoja semmosin joutunut tekemään. Mutta kuitenkin, niin kyllä se Suomessa, jos mä nyt oikein tuosta yhdestä foorumista tai paikasta tuo ymmärsin, niin oliko se Kanadaankin, niin toi siellä oli tää harvennushakkuusysteemi, se oli vähän niinku ihan uusi asia, että siellä ollaan ihan niinku lastenkengissä siinä mielessä vielä. Jos nyt ymmärsin, jos nyt joku tietää paremmin, niin oikaskaan, mutta siellä nyt on kuitenkin
jos nyt ruvetaan jostain hiilinieluista puhumaan, niin se, ne puut, mitä siellä kasvaa, ne on satana meidän 10 käijä kädet ympäri, mitä siitä tehdään sit tuo sinne rikkaille tehdään. Tehdään sit vähän isompi puutarhakalusto siitä satana yhdestä puusta. Ja siellä jätetään no muutama jakso joskus. Olisiko se joku metsien miehet vai mikä piru se mahtoi olla, kun kattoi, kun ne hinaa sieltä määrittäjät niitä puita ylös vinssiin kanssa, niin siellähän jää mettää satana semmoset puut, mistä täällä tehdään vielä sorvitukkia. Et siellä on pikkasen tulee jälkijunasta touhu, mitä se on täällä. Mutta ehkä se sielläkin pikkuhiljaa peräs tullaan. Pikkasen olisi pienempiin saa kattoa saada. Maanousema on täälläkin, mutta olisi täältä kyllä mun mielestä lyhkäsempiä kattoja saanut. Helppo se täältä ajokoneesta huudella. Pystä itsekin monta kertaa, kun motol hakkaa. Jonkun ajouran kun teet ja sit tuut itse motokasta samaa ajouraa takaisin, niin kyllä sieltä niitä pätkiä saa, en mä sitä sano. Mutta... Ja nyt varsinkin kun ajokoneella kerran kaksi ajaa kummaltakin puolelta kantoa, niin kyllä se siitä äkkiä tietysti nousee. Mut silti täällä olisi mun mielestä saanut olla lyhkäisempiä kantoja, mutta ei nää nyt sillä lailla pahoja ole. Viikonlopuksi pitäis lähteä muksujen kanssa Helsinkiin, Korkeasaareen ja Sea Lifeen, vai mikä se mahto oli. Mä en nyt oikeastaan tiedä, mikä onko järkevää vai onko ihan päätönny lähteä, kun nää koronalukemat nyt taas nousus, mut en tiedä sit mikä on järkevää. Ei sitä nyt vuositolkullakaan voi perkele kotoa tönöttää. Siinä menee muksuut, kaikki kivat kokemat tai kesälomasta ohi koulus. Nuore tai vanhempi kun menee kouluun, niin kysytään mitä kesälomalla teit. Siinä on kiva sanoa, kaikki muut on käynyt. Oi saatana, kallista. Kaikki muut on käynyt pitki Suomea ja tehnyt vaikka mitään ja itse oot möllöttänyt koton, kun ei oo sit uskaltanut ottaa riskiä, mut kai se sit jonkinnäköinen riski tarvii ottaa, et tarviiko sit vaan rätit heittää niittenkin naamalle ja sanoa, että niitä ei sit pois otet ja käsi sit tarvii vaan pirtuun ruve pesemään. Ei kai siinä sit muualta, jos baarit meni taas ainakin tossa Porin alueella, niin yhdeltä menee kiinni ja 12 valo noin baareihin menos. Ei se nyt suuntaan eikä toiseen meikäläiseen vaikut, mut taas nyt vähän sellaista, että en tiedä. En tiedä mikä on järkevää. Tietysti lähipitäjä paikkakunnillakin nyt varmaan olisi paljon tekemistä muksujen kanssa. Siinä on nyt semmoinen huono puoli, että toinen täyttää 7 ja toinen täyttää 4, niin se ikäero on sen verran paljon, että meet Särkänniemeen, toinen pääsee satana possujunaan ja
toinen pääsee peilitaloon. Et... hip hip hurraa, maksat itses kipeiksi, kun tönötät siellä vieressä possujunassa. Se on sama kuin heitä terassilta uimaa altaaseen, niin sama vauhti huumaa siitäkin saa. No, katsotaan. Katsotaan mitä tehdään. Joo, tää on kestänyt tosi hyvin tää. Tämä nyt on ollut onneksi niin kuivaa taas siinä mielessä, että ei tämmösen pysty hakkaamaan tähän aikaan vuodesta pienellä risutuksella. Risutukselle muuten tämä olisi ollut sit talvi, täysi talvi leimikko, jos olisi ollut sateinen kesä. Nämä sademäärät, mitä nyt eilen ja tänään on tullut, niin ei vaikut suuntaan eikä toiseen sitten taas tähän pehmeyteen. Että kyllä se tuo vesi imeytyy kyllä niin saman tieton. Jos nyt alkaa niin kuin näyttää, alkaa paistava aurinko, niin huomenna ja yli huomenta on sitten melkein voisi sanoa, että sama mitä se nyt on ollutkin kuivaa. Nopeasti kyllä kuivuu. Kuivuu mestat, että puhelimeen, tai on se nyt ollut mulla 112 sovellus. Taisin mä siitä video, tai viime vai edellisvideo, koska mä siitä mahdoin, vai mahdoinko sanoa. Ainakin näissä hommissa piru kätevä siinä mielessä, että jos ihan sama mitä sattuu, niin siinä on saman tien paikannussysteemi, kun sä soitat hätänumeroa ja ei tarvii sen enempää tietää teitten nimiä, onko jollain mettä teillä edes nimeä. Ja aika hyvin se kyllä paikantaa, että mitä tossa nyt juttui kuunnellut, niin kannattaa ladata, ellei ole. Niin ei tarvii sit hätäkeskuksen ruvet paikantaa sun puhelinta, sit kyllä se siinäkin oma aikas menee. Se on kuitenkin niin vaivaton käyttää. Suosittelen varsinkin, ketä metsäalalla tuo pyörii, niin siinä mielessä on tosi kätevä. Täällä saattaa sattua aivan mitä vaan. Yhdellä tutulla on sattunut jos jonkin näköistä. Se siitä. Siinä menisi yksi video, kun niistä kommelluksista kertoisi, mutta ei viitti. Viitti niitä kommelluksia tähän videoon kertoa. Siitä tulisi melkein komedia. Komedia niistä kommelluksista, kun niitä alkaisi kertoilemaan. Mielenkiintoinen, mukava persoona on kyllä henkilö, mutta se on hassu juttu, että joillekin sattuu. Ja sattuu ja tapahtuu kaiken maailman asioita. Ei pelkästään metsäala, vaan ihan joka suhteessa. Toiset ei ole syntynyt ihan neljäapilaisuus. Oi vittu, rupes heti naurattaa jutut. Joo. Ensimmäinen viikonloppu, juu, pitäis lähteä sit siin soutelee ja mä en nyt tiedä, kun on ollut niin satana kuivaa, et mahdetaanko joutuu kantamaan koko helvetin kanootti koko reissua ja et meneekö enemmän extreme urheilupuolelle siinä mielessä, et kannattaa laittaa joku nilkkatuet tai kävellä. Tai no voi olla, että joudutaan heti konttaamaan alusta asti, riippuu kuin hyvin se kalja alkaa maistumaan, mutta mennäänkö nelikontti ja tuupataan kanottiin mennessämme vai mikä on homma nimi, mutta
toivotaan nyt, että olisi edes vähän vettä. Kokemään joki olisi yksi. Yksi mitä mä meinasin, että se voisi olla, jos noi pienemmät jorpakot on kuivunut. Mä oon itse ollut nuorempaan, käytiin kaljakellumassa Kokemäenjoella. Olisiko parhaillaan ollut liki 20 jantteria, mitä meitä siinä lasketeltiin alas. Ja ne oli kans aika lailla semmosia kesiä, että ei paljon Kokemäen tai noin Harjavalla padot ollut paljon ollut auki, niin oli vähän vettä silloinkin siellä jorpakosta. Mut kyllä me monta tunti kaupalla siellä lilluttiin, että joskus Ruskilakoskesta vähän eteenpäin taidettiin päästä. Sitten alkoi olla jo niin juovuksis, että alkoi jo paatitkin puhkeilleen. Todettiin, että nyt on varmaan parempi nousta ylös ja lähtee jatkaa kaljajuontiin baariin. Se oli niin. Mä ostin kompurankin just joskus sen takia. Sen takia, kun se oli oikeinkin kiva harrastus lämpimillä viikonloppuilmoilla. Kävin Motonetista hakee kompureja. Ja asui sit yksi tuttu siinä Kokemäenjoen rannalla. Ja jätin se siihen kompureen. Mä sitä sit tarvinnut monia varmaan vuoteen, kun tuli mieleen, tai saatana mä ostin kännispäin kompureen. Pitäisikö käydä hakemaan sen? Sitten kun oli menossa hakemaan, niin se oli muuttanut ihan toiseen paikkaan koko henkilö ja sanoi, että ei, hän jätti sen rivitaloboksisin johonkin varastoon tai johonkin. Siinä meni niin kuin 400 euroa kankkulan kaivoon. Oppia ikä kaikki. Tai en mä nyt siitäkään niin mene sanomaan. Järkeä nyt on varmaan se enempää tullut, mutta se oli ihan siistiä. Kyllä tuossa muutama kerran tämä kesäaikan tullut mieleen, että saisko porukka vielä kokoa, että lähdettäisiin kellumaan. Se on sitten vähän semmoista, kaikilla on muksuja. Kesällä on niin paljon sit kaikilla ohjelmaa ja sit viikonloput aina vähän, nyt varsinkin nyt itsellä tämä, mä nyt 5 vai 6 viikkoa, kun mä nyt sit teen tätä iltavuoroa taas, niin pelkästään, niin. Jos siinä viikonloppu vielä tenuttaa menemään, niin se on sit vähän aina. Vähän tarviin jollain tavalla saada koitettua ladata niitä akkuja taas seuraavaa viikkoa. Mut katsotaan, kun noi muksut tosta kasvaa. Et koska sitä sit kun ne alkaa käymään joidenkin kavereiden tykön. No, ehkä sit voi olla jo sen verran ikää, et ei paljon kaljakellumisen kiinnosta. Toivottavasti olisi aikuistunut sen verran, mutta enpä usko. Jos ei nyt tähän ikään mennessä vielä ole järkeä eikä aikuistumisesta tietoakaan, niin kannattaa sitä sitten enää odottaakaan. Odottaakaan sitä aikuistumista. Tuossa naureskellu, niin kuin huomaa, niin kauheasti meikäläistä naurattaa nämä netin jutut. Yksi paikkakuntaryhmä Facebookista. No oikeastaan mä lähdin toisesta vala helvettiin, kun potkittiin sen pois. Tai oikeastaan Facebook potki mut pois muutamaksi viikossa. Mut mä en ymmärrä ihmisiä, ketä tulee valittaa murheitas näihin paikallisiin ryhmiin. Nyt ei tullu postiin ja nyt on joku saatana mopopoika pärryyttelee nyt kauheesti pitki yötä ja kaikki on aina päin helvettiin. Ja ne on aina ne samat luuskat, ketä siellä joka asiasta meuhtoo. Niin.
Voi vittu, kun tekis oikein mieli joskus päästä ylläpitäjäksi. Mä potkisin kaikki, tai no ei siinä todennäköisesti edes kyllä enää ryhmäläisiä ketään. Ei, mulla menee kyllä tunteisiin nuo dorkat ihan. No, se siitä. Ja sen kestävyydestä. Omasta kestävyydestä en sano mitään. Mitä, että se on. Se on tuo tuijotus ja pitkä vihellys. Eikö millään se vihellys ja pitkä tuijotus? Joo. Se siitä. Mä en tiedä, hakisiko tästä vielä kuva. Toi kuorma. Vai olisiko tää nyt taas tältä osalta? Tältä osin tässä. Kertokaa jutuaiheet. Jutun aiheita. Jos löytyy, tai no varmaan löytyy, mutta maideita nyt en tiedä jaksaako kauhean pelaaminen. Tää on niin paljon helpompaa tehdä tämmönen video. Joo, eiköhän tää ollut tässä ja jatketaan seuraava video paris, mikä on kans tulee olemaan ajokoneen kans ja semmoinen. Kesän jatkot ja niin päin pois. Moro!